Niin, minä kolaria ajoin tuossa eilen, niin että auto meni aivan rusinaksi, että mitäpä sille voisi tehdä. Katsotaanpa sitä. Eiköhän tästä vielä kaluu saa. Tuu huomenna kattele. Minä tuun huomenna kattele. Tämmönen tästä nyt sitten tuli. Jaha. Ja mitä onko mä sitten velkaa? En minä tätä rahasta tee. No niin, selvä. Päivä ajaa auton paskaksi, että vois laittaa kuntoon. En minä niihin paskaleikkeihin lähde.